Seksi. Etelä-Korea, Pohjois-Korea, Joseon-kausi, korealaiset, ruoka, kylmä, Venäjän alue. Anaaliseksi. Rintojen hieronta, Etelä-Korea, Pohjois-Korea, imetys- ja rintamaitohieronta, peniksen kihelmöintiä seksissä, perverssi Japani, Etelä-Korea, Pohjois-Korea, Venäjä, insesti, anaali ja naisen sukupuolielimet, voihkinta, siemensyöksy, yhdyntä, roisketta päähän, roisketta rinnalle, roisketta silmiin, roisketta takapuolelle, roisketta käsiin, roisketta jalkoihin, roisketta kaulaan, jajoikansa, korealaiset, mongolialaiset, raiskaus, hyökkääjä, vastaanottaja, peniksen nuoleminen, perversiseksi, tunnustaminen, torjutuksi tuleminen, kaikki menee hyvin, hyvin tulee. Pidän sinusta, lähde ulos kanssani. Peniksesi on iso. Rintasi ovat isot. Peräaukkosi, peniksesi ja naisen sukupuolielimet on kuvattu mangassa, tai piirroksessa tai muuta sellaista. Harrastaisitko seksiä henkilön kanssa, joka piirsi sen? Ime mun munaa. Se tuntuu hyvältä, ime sitä lisää. Nuole pilluani. Se tuntuu hyvältä. Nuole pilluani lisää, nuole, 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 nuole. Se tuntuu hyvältä. Häh, olenko raskaana? Häh, vieläkään ei vauvaa. Seksiä rakastavat korealaiset suoratoistavat seksiä Koreaan yhteydessä olevista maista yhteysjärjestyksessä. Se maksaa vain $20 juuri nyt. Katso ihmeessä. Seksiä, perversiota, hauskanpitoa. Se pelastaa maailman.